kiire jonnekin, niin näiden esitysten välissä saa lähteä, mutta ei ole mitään kunnon niin kuin väliaikaa, että älkää turhaan nousko ylös. Ja nämä kuitenkin on kaikki erillisiä upeita mestariteoksia, joten te haluatte nähdä ne kaikki. Ja saa myös kuvata, jos haluaa. Ja ei mulla muuta, mutta nauttikaa esityksistä. Ja jos sanotte sanotaan vielä, että sitten kun tervehditte teidän esiintyjiä, niin ei sitten välissä vastata sitten kun kaikki on loppu. Hyvä pointti. Teidän luistelijoiden hyvinvointi on mulle ensisijaisen tärkeää. Niin henkinen kuin fyysinenkin. Kenenkään teistä ei pitäisi kokea oloanne arvottomaksi. Sulla ei ole mitään syytä olla epävarma sun luistelusta. Sulla on kauniit kasvot ja kaunis vartalo. Sä näytät kuolleelta kalalta. Mehujapuikko peuraajovaloissa. Epileptinen kana. Välillä mun tekee mieli itkeä, kun mä katson sua ja sun luistelua. Mun isoäiti luisteli sua paremmin. Hän on kuollut. Sulla on kai aivot. Käytä niitä. Sä oot luistelijoista pisin. Miksi sä et oo voimakkain? Mua ei kiinnosta, että sä oot väsynyt. Tee paremmin. Tai huomenna sä teet kaiken tuplasti. Sun heikkous ei ole mun ongelma. Älä ole masentunut. Sä pystyt parempaan. Hän on niin drama queen. Sattuiko kun kaaduit? Toivottavasti ensi kerralla sattuu. Ehkä opit jotain. Teidän pitää eläytyä ohjelman teemaan. Olkaa hauskoja, olkaa kauniita, olkaa viekkaita, olkaa seksikkäitä. Ihan alla. Joki vetää kasaan. Koukistuu. Jännittyy. Tärisee. Ei kukaan voi olla kipeänä koko ajan. Sä jäät muista jälkeen. Ja mä en voi auttaa sua. Mä ymmärrän. Tämä on aivan rankkaa luistella samassa ryhmässä sellaisten laihempien luistelijoiden kanssa kuin hän ja hän. Se sillä ei mitenkään liian iso ole, mutta ei sitä nyt haittaa olisi, jos vähän katsoisit mitä syöt. Ei röyhelöitä sun pukuun. Ne saa sut näyttämään isommalta. Jomotusohimoissa. Sydämen lyönnit korvissa. Padot rikkoutuvat. Kanavat
Miksi sä itket? Auttaako se mukaan? Sun keho ja sun ulkonäkö ei saa olla tabu. Mun pitää pystyä sanomaan, mikä on okei, mikä ei. Kysyt miten voin, kun ehdin vastata. Olet jo kaukana. Et sä silleen mitenkään liian julma ole. Mutta ei sitä haittaa olisi, jos vähän katsoisit, miten monen teinitytön saat itkemään. Mä olen tuote, väline, asuste. Sä haluat, että mä loistan, onnistun, voitan. Sä haluat aina vain enemmän ja enemmän. Et hyväksy muuta kuin parasta. Silloin säkin loistat, onnistut ja voitat. Kun tarpeeksi monta kertaa epäonnistun, häviän. Rikkoudun palasiksi. Lakkaat kokonaan välittämästä. En merkitse sinulle enää mitään. Palasina en voi loistaa. Suun pielet vääntyy hymyyn, kun
Rakastan. Palvelen kaunista. Luuletko, että on juttuni narrina? Hänessä. Hänellä kaikki on. Mitä on? Ikaria. Kilpeä kannan sen takia. Juoksutan pikaria. Vieras kun ilmaantuu, ääneti katoan. Hakemaan viiniä, hedelmiä, juustoa, vettä ja leipää. Hyvin jos maksavat. Vakuutan. Selvä on. Seuraavan kerran, kun himonne herää, syöksykää bordelliin, missä me asumme. Jälkeenpäin sopumme särkyy. Kun nukkumaan Margot käy, rahattomuuttansa kiroten äksynä. Siedä en sitä. Ja raivostun. Pihistän häneltä hameen ja vyön ja torvean. Maksatko palkkani rytkyillä? Hän kädet lampeilla. Antikristus olet! Hän vannoo Jeesuksen kuoleman kautta. Niitä et saa! Minä nuijalla. Piru vie! Kirjoitan naamaansa vimmotun vihani bordellin nurkassa. Missä me asumme? Sovinto syntyy. Hän mahtavan pieronsa päästää kuin turvonnut tunkiotoukka. Ja nauraen nyrkillä hän ryskyttää päätäni. Tule! Hän hihkaisee. Housuni nilistää. Päissämme nukumme tervettä unta. Ja heräämme vatsansa kiihkeään kuminaan. Hedelmän poimii, kun päälläni kiipeää. Painonsa alla on lautaakin kaidempi. Näin olen kovilla halujen takia. Bordellin nurkassa, missä me asumme.
syö takkuista kissaansa. Saastaa me palvomme ja saasta meidät syö. Pakenee kunnia. Kunniamme kaksi. Bordellin nurkassa, missä me asumme. Illuminati oli jesuiittaoppineen Adam Weishauptin Bayerissa vuonna 1776 perustama salaseura. Järjestön nimi on latinaa ja tarkoittaa valaistuneet. Yksikössä illuminatus, valaistunut. Weishaupt korosti järkeä yli tunteen. Hänen tavoitteensa oli järjestön kautta vapauttaa ihmiset ennakkoluuloistaan, tehdä heistä kypsiä ja moraalisia sekä kasvattaa heidät ulos kirkon ja valtion uskonnollisista ja poliittisista rajoituksista. Illuminatissa oli 3 päätasoa. Ensimmäinen taso oli noviisien taso, toinen Minerva-taso ja 3. valaistunut Minerva-taso tai mysteerien taso. Uudelle tasolle nousemisessa oli erilaisia seremonioita. Minerva-tason initiaatioseremonia suoritettiin pienessä ja tyhjässä huoneessa 3 öljylampun valossa. Siinä jäsenet vannoivat ikuista hiljaisuutta ja rikkomatonta uskollisuutta järjestölle. Ylemmän tason initiaatioseremonioissa jäseniä kuulusteltiin heidän aikeistaan ja kyvystään hyödyttää yhteiskuntaa. Tasoissa nousevat saivat itselleen salanimiä. He oppivat salasanoja, salaisia kädenpuristuksia ja muita eleitä. Saavuttaakseen järjestönsä tavoitteet, jäsenten tuli tehdä havaintoja, koota tietoa ja toimittaa salaisia raportteja yhdelle. Järjestö tavoitteli näin mahdollisuutta valvoa yleistä mielipidettä, rajoittaa vallanpitäjien valtaa, rajoittaa kumouksellisten ja taantumuksellisten toimintaa sekä valaa pelkoa vihollisiinsa. Vuonna 1784 Bayerissa alkoi kiertää huhu, jonka mukaan Illuminati pyrkisi lakkauttamaan monarkian ja järjestäytyneen uskonnon, aiheuttamaan kaaosta ja alistamaan koko Euroopan tyranniansa alle. Ilmiantajat kuvailivat Illuminatin outoja initiaatioseremonioita, ja kilpaileva järjestö
ruusuristiläiset, lobbasi papistoa ja vapaamuurareita, syyttäen Weishauptia ateismin edistämisestä. Maaliskuuta 1785 Bayerin vaaliruhtinas Karle Theodor kielsi Illuminatin. Viranomaiset takavarikoivat järjestön paperit ja pakottivat jäsenet todistamaan Weishauptia vastaan. 2 vuotta myöhemmin etäisistäkin yhteyksistä Illuminatiin sai kuoleman rangaistuksen. Weishaupt erotettiin yliopistosta ja karkotettiin myöhemmin Bayerista. Joidenkin tietojen mukaan Weishaupt jatkoi järjestönsä valvomista salaa. Hän oli itsekin kirjoittanut, että Illuminatin voima on siinä, että se pystyy salaamaan olemassaolonsa esiintymällä väärillä nimillä. Vuonna 1799 Ranskassa alkoi kiertää huhu, jonka mukaan 10 vuotta aiemmin alkanut Ranskan suuri vallankumous oli Illuminatin tekosia. Yhdysvalloissa kiersi huhu, jonka mukaan Illuminati oli tärkeässä osassa Yhdysvaltain perustamisessa. Salaliittoteoreetikoiden mukaan Yhdysvaltain perustajaisät John Adams, Thomas Jefferson ja Abraham, ei ole Abraham Lincoln, mutta ei mitään. Yeah! Liittyivät Ranskan Illuminatiin vuoden 1784 rauhansopimusneuvotteluissa Ranskassa. Vai? Joo. 1900-luvun salaliittoteoreetikot väittivät Illuminatin aiheuttaneen sekä ensimmäisen että toisen maailmansodan ja kontrolloineen maailman johtajia, kuten Hitleriä, Churchillia, Rooseveltin ja Stalinia. Myöhemmin monet muutkin salaliittoteoreetikot ovat laajentaneet teorioitaan Illuminatin kaiken kattavasta vaikutuksesta nykymaailmassa. Jotkut uskovat Illuminatin hallitsevan valuuttoja ja maailman osakkeita, valuuttoja, vaaleja ja mitä kaikkea. Salaliittoteoreetikko David Icke väittää Illuminaattien olevan avaruudesta tulleita viskoihmisiä. Illuminatin väitetyn suunnitelman tavoitteena olisi kapitalismi ja autoritarismin hallitsema uusi maailmanjärjestys. Onko hyvä kohta kaikille? On.
kaikille tosiaan tervetuloa seuraamaan meikäläisen esittelemää rakkaasta kotikaupungistani Tampereesta. Tällä informaatiopaketilla juuri sinä selviät Tampereen kaupungissa. Ensiksi hieman perustietoa Mansesta, elikkäs Manchesterista, elikkäs Tampereesta, elikkäs Tampesterista. Kysymys. Mikä on hamsteri? Riotta. Mikä on piisami? Toinen riotta. Mikä on pesukarhu? Pussiriotta. Tampere. Pohjoismaiden suurin sisämaakaupunki asukasluvulta. Noin 260 000 asukasta. Tampereella on Suomen pisin ratikka. 37,3 metriä. Huomatkaa, 3,3 metriä pidempi. Tampereella on Näsinneula, eli Suomen korkein yleisölle avoin rakennus. Pitkään oli ihan Suomen korkein rakennus, mutta perhanan Kirkkonummi meni ja rakensi joku tehdastorni. Tampereella on eniten jääkiekkojoukkueita SM-liigassa. Tampere on Suomen vetovoimaisin kaupunki. Jo ainakin 5 vuotta putkeen. Tämä perustuu T-median tekemään tutkimukseen ja kyselyyn. Tampere on maailman saunapääkaupunki. Tämä perustuu siihen, että Tampereella on eniten yleisiä avoinna olevia saunoja. Sekä Tampereella on maailman vanhin yleisölle avoin sauna. Tampere on mustamakkara pääkaupunki. Tästä ei ole varsinaista tieteellistä näyttöä, mutta jokainen täällä tietää, että näinhän se on. Bonusta. Riittävän kaukana Turusta. Ajomatka autolla noin 163 kilometriä. Pinta-ala noin 604 kilometriä. Seuraavaksi hieman Tampereen kielen perusjuttu. Tampereen murrehan pohjautuu Hämeen murteeseen, ja tämä Tampereen alue on täällä pelihämäläisessä murrealueessa tässä kohdassa 1. Nyt puhun kuitenkin vain Tampereesta. Tärkeimpiä tunnuspiirteitä. Tärkeitä konsonantteja. L ja R. Ja erityisesti tää R:ää kannattaa mehustella ja pärisyttää kaikissa maailman tilanteissa. Pirun paljon. Tamperelaiset eivät tykkää D:stä. Siitä kirjaimesta siis. Sydän on syrjään. Eli se D vaihdetaan kaikissa tilanteissa. Diftongin avaintuminen. Nuori työmies. Nuori työmies. Ja otetaan ihan yhdessä, on sen verran hienoa. Mä sanon ja te toistatte. Nuori työmies. Nuori työmies. Ai että kun kuulostaa hienolta. Tärkeät persoonapronominit. Mä ja se. Sanotaan. Mä. Se. Erittäin hyvä. Kaksos L lyhentyy yhdeksi. Esimerkiksi kyllä, kylä. Kylä lähtee. Ja kaikkia sanoja kannattaa lyhentää edestä, takaa, sivulta, oikealta, vasemmalta, ylhäältä, keskeltä ja näin. Eli esimerkiksi kristalli, ristalli, nyt ja näin. Seuraavaksi hieman esimerkkisanastoja, joita saatatte kohdella tuolla Tampereella. Pipo tarkoittaa yleisesti jonkinnäköistä päähinettä, yleensä joku pipon tyylinen, mutta se on laajempi käsite kaikille hattuille. Ei hirveästi kuule varsinaisessa arkikielessä, mutta tärkeä tietää. Hanu. Se on semmonen ihan rento kaveri, yleensä tykkää kaljasta. Lämmi. Tamperehan on kiekkokaupunki ja lämmi on tämmönen kannatushuudahdus. Esimerkiksi Ilves! Moro. Tärkeä tamperelainen tervehdys. Ja otetaan tervehditään oikein toisemme. Moro! Moro. Erittäin hyvä. Otetaan vielä uudestaan. Moro! Moro. Yes! Mukula. Se on semmonen lapsi
Ruotsi semmonen tossa vipeätävä tommonen pikku rääpäli. Rietku, tyttöystävä. Ja tässäkin pääsee tätä äriä päristämään, niin otetaan tääkin yhdessä. Rietku. Rietku. Ja no, sitten, nyt pysykää valppaan. Ei se väliä. Ei ole sama asia kuin sama sen väliä. Ei sen väliä. On innostunut joo. Teiltä kysytään. Otatko kahvia? Ei sen väliä. Hän ottaa. Sama sen väliä taas. Tarkoittaa nimenomaan sitä, että sillä ei ole niin väliä. Haluatko kahvia tai teet? Sama sen väliä. Näin. Ei ole niin väliä. Molemmat käy. Toi aviopuoliso. Näköradio. Ja tää televisio siis. Otetaan tääkin yhdessä. Näköradio. Näköradio. Erittäin. Nääs. Nääs on tämmönen täytesana, jota voi laittaa oikeastaan lauseeseen kuin lauseeseen. Ja se on myös tämmönen kohtelias ilmaus lauseen lopussa. Eli jos pyydetään jotain, niin voi olla vielä kohtelias sanoma siihen nääs siihen loppuun. Ja Tamperehan on hirveän kansainvälinen kieli. Ja tää nääs toimii tavallaan vähän samalla tavalla kuin toi englannin please. Ja siitä myös huomaa, miksi Tampere on kansainvälinen kieli, niin voi sanoa tämmöisessä, kun sanotaan yksi sana, niin voi laittaa artikkelin siihen mukaan. Voi sanoa vaikka näköradio. Hirveän kansainvälistä. Riotvallin reuna. Otetaan tääkin ihan yhdessä. Riotvallin reuna. Otetaan sillä, että minkälainen sanoit, et toista. Riotvallin reuna. Riotvallin reuna. Ja näin. Tarkoittaa siis katukivetystä, eli sitä, joka eroittaa jalkakäytävän ja autotien. Rohee. Rohee on tämmönen hyvä, positiivinen ja yleisadjektiivi, semmonen rouheen mukava ja tämmönen näin. Toimii monen. Likka, tyttö. Kekkeriuusi. Otetaan tääkin yhdessä. Kekkeriuusi. Kekkeriuusi. Se on semmonen vähän outo hiippale ja voi varoittaa toista, että no tuo on tommonen kekkeriuusi, niin älä mene sinne. Vähän tommonen mielenkiintoinen, mutta ihan hauska kuuloinen sana. Ans kattoon nyt. Ja nimenomaan tälleen yhteen kirjoitettuna. Että laita siihen väliä. Mut se on vähän tommonen, että katsellaan syssymällä siitä. Ja muodostetaan tästä yhdessä joku hieno lausekin. Onko ehdotuksia, millä lähdetään? Moro on hyvä esimerkiksi alku. Moro. Moro, ketäs me terveet, onko moro retku? Moro likka. Moro likka. Otetaanko, että rohee näköradio nääs? Näin. No hyvä. Mennään seuraavaksi vähän tämmöiseen arvailuleikkiin, päästä arvailemaan. Mitä seuraavat lauseet tarkoittaa? Ensimmäiseksi. Mä mukkasin Riotvallin reunaa ja pipa lensi. Ja siellä Tampereen osastolla vähän aikaa hiljaa antaa muidenkin veikata. Sieltä. Kompastuin katukirjauksen reunaan ja happu lensi. Juurikin näin. Siinä on oiva havainekuva hilattu. Seuraavaksi. Ääni poraa. Onko se sieltä? No se on juurikin näin. Sitä voi käyttää myös semmoisella laajempana lohdutuksena, että kaikki järjestyy kyllä. Mutta nimenomaan sananmukaisesti ääni. Seuraavaksi. No on tuossa toi toinenkin. Onko veikkauksia sieltä? No ei taida olla, mä voin paljastaa. Rakastan vaimoa. Kyllä Tampere on hirveän tunneälykäs kaupunki. Seuraava. Kyllä varmaan tulee kesä nyt. Onko siellä veikkauksia? Sataa paljon. Ei oo, kyllä tuo silleen kiva positiivinen. Ei tarvitse välttämättä kesää, mutta sää taitaa olla meille suosiollinen tänään. Eli voi olla talvi, voi olla syksy, mutta silti kesä saattaa tulla.
Sitten Salmaöiden menopaluu synkkää nääs. Helppoa. Joo. No sanokaa nyt sitten. Meidän on ollut mustaa makkaraa, eli siis koko lenkki. Kyllä näin. Eli kun mustaa makkaraa tilaaja haluaa nimenomaan tämmösen, joka on tommonen U-muotoinen, tekee tommosen U-käännöksin. Se on menopaluu ja synkkä. Tai musta on tämä mustan makkaran tämmönen koodin nimi. Ja tällä on Helsingissäkin saatu joskus tilattua oikein asia. Tampere. Se on kiekkokaupunki, niin kuin tuli mainittu. Ja kiekko. Se on tärkeä. Kun tamperelaista kysyy. Ilves vai Tappara? Vastauksen pitää tulla suoraan, jämäkästi. Ilves. Nerokkaammat saattoivat huomata tästä Dia-shown värityksestä jo. Eli sinun ei tarvitse ymmärtää kiekosta mitään. Sinun ei tarvitse seurata kiekkoa. Sinun ei tarvitse edes tykätä siitä. Mutta vastaus on tamperelaisella aina. Ilves. Lopuksi vielä hieman bonustietoa. Tampereella on oma upea mittayksikkö, rännin väli. Tarkoittaa siis 2 rännin välistä aluetta. Eli samalla tavalla vähän epämääräinen kuin esimerkiksi kortteli. Tampereella talojen nimet ovat merkityksellisiä. Ei aina puhuta siitä, että millä kadulla asuu, vaan meikäläinenkin esimerkiksi sanoo, että mä asun Akolinnassa ja vieressä on Pikilinna. Helsinki on Hesa. Tampereen upea joukkoliikenne, Nysse. Nyssehän tulee sanoista nyt ja se. Eli kun siinä odotellaan bussipysäkillä ja siellä horisontissa siintää bussi, niin sieltä voi nerokkaasti huudahtaa. Nysse tulee. Mutta kiitos tältä erää. Näillä pääsette varmasti alkuun. Se on moro. Mene pois sieltä. Jodel. 22.1.2025 kanavalla Kallion lukio. Hävinnyt. Mustat, karvaset, korvaläppäjutut. Kaipuu on kova. Korvat jäätyy. #missing. Mustat, karvaset, korvaläpät varastettu. Eniten tarjoavalle menee. Ostin just mustat, karvaset, korvaläpät. Nää on ihanat.
WhatsApp-keskustelu 30.1.2025 kello 14.39. Et varmaan enää koululla. En valitettavasti. Hitsit. Voin kyllä myöhemmin nähdä, jos haluat. Mulla on tässä vaan tunti, johon tarttisin täytettä, jolla vältellä matikkaa. Ymmärrän. Tsemppiä muun välttelyn löytämiseen. Kiitti. Mites elämä näin yleisesti? Siedettävästi. Mites sulla? No, hyvin ja huonosti. Tiedäthän, mikäs tässä? Tiedänhän minä. Mikäs tässä on niin real? Sillä mikäs tässä, mutta voi saatana. Sastamala. Mutta nyt itse yritän jatkaa matikkaa. Oota, mä häiritsen sua vielä hetken. Ihan vaan, että Okei. jengi jättää KSDtä mun vieressä ja mä tuijotan Wikipedia-artikkelia, jossa kerrotaan, mikä on irrationaaliluku. Niin, että siis elämä hymyilee. Ei oikeesti. Tilannepäivitys vaan. No oli hyvä tilannepäivitys. Kiitti. Arvostin. Mahtavaa. Hei, mutta hyvää matikkaa. Ja elämää. 10. helmikuuta 2025. Jodel. Oivallus. Tajusin vasta nyt, että NYT nyt. Niin tossa alussa on noin nytin kirjaimet. Luulin aiemmin, että voi sanoa mitkä kirjaimet tahansa. Esim. ZYX nyt. WhatsApp-keskustelu 8.4.2024 kello 00.01. Guys! Mistä löydän elämäni rakkauden? I swear mun pitäisi olla nukkumassa eikä miettimässä tämmösiä. I am so sorry! What the fuck? Katoin sellaisen söpön YouTube-videon ja nyt on ihan hopeless romantic. Ne oli niin söpöjä. Ja aloin yhtäkkiä kuvittelemaan, että mun on aika löytää mun loppuelämän kumppani. Niin kuin just nyt. Okei, ymmärrän. Okei, jos menen nyt nukkumaan, niin se tyyppi ilmestyy mun uniin, kun on jo monta kertaa ilmestynyt. Ja sit löydän sen. Sitä ei ehkä etsimällä löydä. Sinäpä sen sanoit. Mut in my opinion, elämästä tulee tosi paljon parempaa, kun sellaista kaipaamaansa yhteyttä alkaa etsiä ihmisistä ympärillään. Näinhän se ois, mut sanotaan nyt näin, että teistä ketään en aio ottaa vaimokseen. Also tried and it failed. Kyllä sä vielä löydät jonkun. Tai joku löytää sut. Jep. Mut silleen hit me up, jos löytyy joku, joka näyttää siltä, että ois sopiva mun vaimokseen. No, kenestä saa sitten ottaa yhteyttä? Kaikista, jotka on ei-miehiä. Eli siis annetaan sille sun numero ja sanotaan, että soita tälle ja sano, että rakastat sitä. Just näin. Sanokaa vielä, että soittaa keskellä yötä ja ei sano mitään muuta. Joo. Onks meillä kaikilla aamulla se sama enkku? Voidaanko mennä istua silleen, että päästään vierekkäin? Joo. Okei, eli joko mä menen ajoissa ja blokkaan sellaisen rivin, tai sit te ootte ajoissa ja jätätte jätätte teidän väliin sellaisen paikan, johon kukaan ei kehtaa istua. Ollaan röyhkeitä.
2025. Tunnustus. Oon sosiaalinen, mut mun opettajan kanssa on kiusallinen olo. Ootko ihastunut? En. Vähän oot. Jodel, 4. helmikuuta 2025. Runo. Oispa joulu taas. Oispa hyvä elämä. Kohta se taas on. Jodel 24.1.2025. Väittely. Silloin kun synnyt, olet hetken maailman nuorin. Ja silloin kun kuolet, olet hetken maailman vanhin. No, en ole. Juuri näin. Puolet oikein. Jälkimmäinen ei kyllä pidä paikkaansa. Niin tarkoitat varmaan oman elämän, etkä maailman. Eli jos kuolet 20V, niin olen maailman vanhin. Kuollessasi kyllä. Mutta vain hetken. Se, että kuolee, ei mitenkään tee ihmisestä vanhempaa kuin joku toinen elossa oleva vanhempi ihminen. Mitä nää selittää, jos joku 20V kuolee nyt? Ei se todellakaan ole maailman vanhin ihminen. No onpas! Silloin kun kuolee, niin on elossa vikalla hetkellä ennen kuin kukaan. Eli on vanhin. No, ei kyllä pidä paikkaansa. Jos mä kuolen nyt, niin en ole vanhin. Koska mun isä on vieläkin elossa, joka on paljon vanhempi. Jodel 6. helmikuuta 2025. Kysely. Vastanneita 37. Teillä on isot kullit. Entä onko kassit kookkaat myös? Itsellä vain normikiinteät ja normimuna. Kiinnostaa yhtälö. Isot roikkuvat. 29,7%. Isot kiinteät. 21,6%. Normikiinteät. 32,4%. Tuhdit täyteläiset. 16,2%. Jodel 10. helmikuuta 2025. Kysymys. Tietääkö kukaan, missä päin PK-seutu on sellainen köysi, jonka varassa voi hypätä veteen? Siis vetchihyppy vai itsari? Apua on saatavilla, bro. Sellainen jumppasalin köysi, joka on kiinni esim. Puussa, jonka varassa voi hyppiä veteen. Ahaa. En oo varma. Tsekkaa urheiluliikkeet. Jodel,
ollut? Onko erosmassa jotain materialisoitunutta erotiikkaa? Oi, ei. On typerä vastausvaihtoehto, koska se, että vanhemmat ei ymmärrä erota, ei todellakaan ole aina mikään asia. Ei, mutta heidän olisi pitänyt erota jo ainakin 20 vuotta sitten. Etkö sä siinä tapauksessa vastannut ei? Onko se asia silloin ei? En mä näe tossa mitään sydämen arvoista. No, jos kysyttiin, että onko eronneet vai ei, niin eihän ne silloin ole eronneet, jos ne on yhdessä. Erosma. Jodel 3.3.2025. Filosofiaa. Toisen roska on toisen roska. Jodel 2.3.2025. Unpopular opinion. Laskiaispullat on leikattu tyhmästi. Ei mitään järkeä siinä jättipaksussa kuivassa pohjapalassa. Miksei sitä voi vaan laittaa keskeltä puoliksi? Tyhmän näköinen ja hyödytön se pikkuhattu siinä pullalla. Missä ne on siis leikattu tyhmästi? Itsehän päätät, miten oman pullasi leikkaat. Katoppa esim. Fatser 2.D. Niillä on sellainen 1 millimetriä paksu pikkulipare siinä hiermavaahten päällä. Mut johtuu puhtaasti siitä, että mitä pienempi hattu, niin sitä vähemmän voi laittaa täytettä. On yhtä suuri kuin kapitalismi pilannut taas kaiken. Vauva.fi 3.3.2025. Ongelma. Tekee mieli 440 gramman omenapiirakkaa. Mutta en halua lihoa. Ja vaniljakastiketta päälle. Mitä pitäisi tehdä? Ei noin paljon tarvitse. 100 gramman annos kohtuullinen. Esim. Berliinin munkki. Ei vakeaa mahan täydeltä. Tuosta ei tule kuin paha mieli. Ennemmin vaikka kokonaan ilman. Voit kuluttaa kalorit ratsastamalla meikäläisen päällä. Kulli kuule kestää, jos vaan sun kunto kestää. Tuosta ei tule kuin paha mieli. Ennemmin vaikka kokonaan ilman. Vauva.fi 8.1.2019. Kysymys. Oudoin asia, mistä teille on suututtu. Tuli mieleen tässä aamutuimaan. Mulla esim. Työkaveri suuttui, kun sairastuin enkä päässyt töihin. Ja kerran mies raivostui, kun laitoin kokonaisia mustapippureita keittoon. Ennen ei ollut tästä valittanut. Haukkui mut ja murjotti koko illan olkkarin nurkassa. Tapailin aikanani yhtä tyyppiä. Meillä oli mukavaa ja tykättiin toisistamme. Mut sit pikoilla treffeillä mentiin mun asunnolle. Oltiin edellisillä treffeillä oltu hänen asunnollaan. Niin tää tyyppi suuttui siitä, että mun astiat ei ollut
TMS-astioita ja siitä kun mulla ei ollut isoa telkkaria. Muistan, kun hän lähti ovet paukkuen, samalla säksättäen, että oon köyhä, kun ei ole edes muumimukeihin varaa. Oudoin oli varmaan, kun saimme miehen kanssa esikoisemme, niin äitini suuttui hirveästi siitä, että tuli tyttö eikä poikaa. Ja monen viikkoon ei käynyt kylässä. Ei esim. Vaikka isäni kävi. Kaupan kassalla työskennellessäni meitä työntekijöitä opastettiin kautta pakotettiin, että aina pitää sanoa hyviä päivänjatkoja asiakkaille. No, yksi asiakas, joka aiemmin tykkäsi siitä, että toivotti hyvää päivänjatkoa, seuraavalla kerralla suuttui helvetisti ja siinä kassalla alkoi räyhätä niin, että sylki lensi suusta. Viime kerralla kun toivotit hyvää päivänjatkoa, niin päiväni oli sitten niin huono! Älä Akka enää ikinä sano noin! Koko kauppa raikui. Olin kerran kaupassa, kun hyllyjä toisella puolella hyllyttämässä ollut myyjä vahingossa heitti hillopurkin mun päähän. Kun oli livennyt hänen otteestaan. Ai että se sattui. Ja verta tuli aivan kamalasti. Se vielä hajosi se purkki. Hän sanoi, että mun pitää siivota se. Ja maksaa se hillopurkki. Kysyin työkaverilta hommasta, jonka oli unohtanut tehdä. Siis työkaveri unohtanut, en minä. Suuttui ja murjetti 2 päivää. Jodel. 23.1.2025. Kysely. Kumman ottaisit? A. Saat 1 000 000 euroa. B. Perheesi kuolee. A. Vastanneita 75,9%. B. Vastanneita 24,1%. Vauva.fi 7. helmikuuta 2025. Valitus. En pyydä ihmisiä enää kylään. Olen ollut jo pitkään tilanteessa, että en oikeastaan jaksaisi pyytää ihmisiä kylään. Ihmiset ovat tulleet itsekkäiksi ja vaativiksi. Mikään ei meinaa kelvata. Todella ärsyttävää yksin asuvana nähdä vaivaa ensin tarjoilujen vuoksi, jotka ei sitten kelpaakaan. Aina on joku uusi rajoite, josta ei voida tinkiä ja mistä täytyy pitää numeroa. Tai sitten on niitä hifistelijöitä, joille kahvikin täytyy tehdä juuri tietyllä tavalla tai se on väärin tehty. Mikä helvetti nykyihmisiä vaivaa? Meillä ei ole kaikki paikalla, mutta ei se mitään. Okei, no. Voidaan me silti tulla. Come on. En tuu! Kiitos Metalle. No niin. Itti kuoli.
vappuolitte. Hyvää vappua kaikille.